Ai että. pitkästä aikaa. Se on jälleen kerran podcastin paikka. Ja tämä on nyt siis Arkkikäst, eli Nakkina Serkunnan nuorisotyön ikiooma podcasti. Ja mä olen Korven Kaitsu, olen nuorisotyön ohjaaja tässä Serkunnassa. Ja lisäksi tässä ää, niin sanotussa studiossa on mukana myös... Vastamaa Jesse, tekijä. Kyllä vain, kyllä vain. Sinä se täällä meillä yleensä koko ajan. Ensin isosesta isoisoseksi ja sitten siitä nyt jo kesätyöntekijäksi. Oi, että. Sä taisit yö, hommassa tai sitten skipata. Sen Se on no. jätetty topiaksella. <laughs> Terveisiä Topiakselle. <laughs> kyllä. Tosiaan pitkä tauko on, on takana. Muistaakseni vissi viime kesänä taisin heittää yhden podcastin itsekseni juttelija. Kävin haastattelemassa silloin Tapio Luomaa ja silloin olin kuunnellut hyvin paljon Antti Holman Auta Antti podcastia ja se oli kirvoittanut sitten ajatuksen, että nyt pitää tehdä ja purkaa näitä ajatuksia vähän, vähän tuolta ulos, mutta kyllä se niin vaan on, että yksin tekeminen on aina vähän tylsää ja sitten on, koko ajan se. on olo, nolo olo ja tulee vaan koko ajan viintti, että onko sitä ihan täysin tyhmä ja Heittääkö, heittääkö, tässä nyt ihan oikeita juttua. Niin, tosiaan tämä joku toinen ihminen, joka voi vähän pallotella, että no ei se nyt ihan noin mene. Tain. vähän helpottaa, että ei se nyt niin huonosti mennyt. ja tosiaan meillä on aikaisemminhan meillä on ollut Vermerikästä, mutta Vermeri on viitannut siis meidän entisen nuorisotilaan, joka oli tuolla kirkkokaatu viidessä. Ja tosiaan tässähän on nyt vuoden mittaa tehty semmoinen homma, että me ollaan, ollaan muutettu uusiin tiloihin viime syksynä. Ja meidän uuden nuorisotilan nimi on nyt sitten Arkki joka selkeästi kun nimeä kysyttiin, niin ehdotettiin viime kesällä, taidettiin leikkiä aika paljon tuota Noan arkkilaululeikkiä, niin siitä se <coughs> sitten vähän lähti. Ja jälkikäteen vasta huomasin, että aika monen muunkin nuorisotilan nimi taitaa vissiin olla arkki. Ja tässä vaiheessa, jos sattuu, oliko nyt, että olikohan Heinolassa, niin myöskin tämmöinen arkkiniminen paikka, niin terveisiä sinnekin vaan. <coughs> <coughs> no niin, Tämähän lähti yllättävää hyvin. Se, tätä on harjoiteltu selvästi. <tos> <tos> niin monet kertaa auto on autolla ajanut nakkila ja takaisin niin että miten aloittaisiin sitten podcastin pitkän ajan kuluttua, kun se taas lähtee. Mutta hei, Jesse, kerro vähän, että mitä kuuluu. Hyvä kuuluu. Että tässä näen nyt, onko tämä sitten kolmas työpäivä periaatteessa? Vai tuo? Toinen. Kolmas, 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 kolmas. Viime torstainhan sä aloitit. Tosiaan Joo. nyt on maanantai 25. päivä, kun me tätä nauhoitetaan. Kyllä. Et muutama päivä on tässä ollut hyvää perehdytystä Kaitsun kanssa ja sitten Satun kanssa käytiin vähän ripareita tänään läpi ja sitten on päässyt oikeisinkin hommiin niin sanotusti. Ja olin sitten tuolla raamatun ensin Satun kanssa ja sitten käytiin vielä Jennin kanssa vähän EU-jaossa. Olin siinä mukana avustamassa ja ihan hyvin on lähtenyt tälleen niin kuin päivä kulumaan ja muutenkin työt. No niin, se on mukava kuulla. Tota, mm, mua hämmentää tämä tilanne siinä mielessä, että musta tuntuu, siis tässä, niin poikkeusajassa on ollut niin paljon asioita, mitkä on hämmentänyt mua ja musta tuntuu, että mua vähän pelottaa ne asiat, mitä mä oon nyt tehnyt. <hysy> Ensimmäinen nyt on se, että mä en juo tässä kahvia, vaan on teetä. Kyllä. Mä syytän sua tästä nyt en kyllä hyvin. Viimeksi kun nähtiin, niin ihan itse totesi, että hei mäkin voin ottaa sitä teetä. No joo. No niin. en, en ota syytä tästä. Joo, hyvä. Tätä mä just itse vähän niin kuin hainkin tässä, että on toinen ihminen, joka niin korjaa nämä, nämä, nämä niin väärinkäsitykset. Joo, mutta se on yksi asia, ja toine, toinen on sitten se, että tässä alkaa niinku selkeästi jo pikkuhiljaa tekemisen ideat loppua, niin tota, katsoin vaimon kanssa tuossa nyt viikonloppuaikainen kaikki Twilight-elokuvat. Oi herra, lettais! Siis ensinnäkin, ensinnäkin kaikille Twilight-faneille en tarkoita sitä, että ne ihmiset, jos niitä jos tykkää, niin tykkää. Se on ihan mm. ok, minun mielestä ei ole ollenkaan huono ihminen, mutta mun täytyy vaan sanoa, että, että hyvänä aikana kaksi ensimmäistä on mulle kyllä niin semmoisia meemielokuvia. Että. Siis mä sanoin kyllä, että niinku tuotannollisesti ihan se niinku paranee ja kyllähän siinä mm -hmm. ihan kiva tarina on siinä koko kaikkien leffojen niinku pitkin kulkee ja silleen, että siinä tullaan mielenkiintoinen, mutta kyllä silloinkin kun ne ilmestyi, niin mä huomasin heti, että ne tuli vähän liian myöhään mun kohdalla, että jos on vähän nuorempi, niin ehkä niin se saattanut innostua enemmän. Mutta. Niin, ehkä ne... Jotain innostaa. Että... <laughs> mä oon Yhden vai puolitoista leffaa kattonut. ja myönnän, että varmaan ainakin puolet nukuin, että se ei vaan, se ei edennyt mihinkään. Joo, ei jo. nyt pahalla, mutta se ei ollut kyllä mun leffa ei yhtään. Joo, kyllä, kyllä. Mutta tämmöisiä juttuja ja todella ää, innolla on nyt avaamassa tätä uutta aikakautta meidän podcast ja ja jos kuuntelet tätä Spotifyn kautta, niin me ollaan onnistuttu sitten jossakin hyvin isossa asiassa, mutta jos et, niin <coughs> sitten tai YouTubekin on kyllä tosi hyvä paikka. Mm. Ja tota, joo, mistä me lähdetään liikkeelle? Tota, öö, mä mietin vähän, että kerron nyt muutamalla sanalla vielä vähän, että, että kuka on Jesse vastamaan, että sä oot meidän kesätyöntekijä, mutta mikä, mikä sun tarina on silleen tiivistettynä muutamaan pääkohtaan. Jaa, tietäisipä Mutta siis, Mutta siis tosiaan tota, Nakkelasta olen peräisin ja nykyään asun Jyväskylässä, opiskelen fysiikkaa, aloitan ensi syksynä kolmannen vuoden fysiikalla jo. Ja, ja. se on semmoinen aika liian ja ytimekäs, mitä mulle kuuluu nykyään. Ja seurakunnan piirissä on ollut sitten tota riparin jälkeen joka vuosi isossa toiminnassa ja viime vuonna iso ja nyt sitten tässä hommassa niin ehkä joku tunnistaa ainakin kasvat. Niin sä olit viime vuonna, olit, viime kesänä olit molemmilla leireillä Joo. Mukana. Kyllä. Ja tuota noin, niin aika moni niin kun nyt isoskoulutuksessa olevista kyllä varmasti sitten tietää sut. Toivottavasti. Se, ja se on, se on, hyvä, hyvä mun mielestä paikka lähteäkin vetämään sitten Hmm. heinäkuussa leirejä, kun tietää ja tuntee ihmisiä sitten paikan päältä, niin, niin, niin hyvä lähteä siitä eteenpäin. Tota, onko sulla, en tiedä kysynkö oliko sulla jotain niin kuin odotuksia tältä kesältä ja niin kesä duunilta, koska se, sä et nyt tee iso se hommia, vaan sä oot ihan niin koko kesän täällä. No siis käytännössä mä odotan, että tavallaan tämä hommaa piisaa ja <laughs> kaitsu haastaa tekemään kaikkea. <laughs> et nyt kun on ollut sen 7-8 viikkoa tässä Nakkelassa vaan. On ollut tietysti parina päivänä kouluhommia viikosta, mutta sitten käytännössä semmoinen neljä 5 vapaa päivää, niin alkaa vähän turhautua tähän lomailuun ja haluaa oikeasti, että nyt tapahtuu jotain. Se on varmaan ehkä tälleen korona-aikana, niin se sille ei taida enää oikeastaan olla väliä, että missä se sitä vapaa-aikaa vietit, koska se vapaa-aika taitaa ne. <laughs> olla aika lailla samanlaista joka paikassa, että paikat ne. on kiinni ja ehkä niin. tietenkin jos ulkoilee jossakin voi olla paremmat mm. maisemat kuin muualla, mutta tota, hirveästi muuten tämä ei niinku ole nyt tuota erilainen missään mm, yeah. Aika paljon pelailua, juu. Mitä sä oot pelaillut? No siis, tota, <coughs> CS on tullut pelattua. <coughs> Mikä sun ränkki on? Tällä hetkellä taidetaan mennä DMG L välissä. Niillä ei ole tietää, niin se on siellä keskiverto on vähän ehkä ylempänä, ehkä. Okay. että viime syksynä käytännössä alettiin tuossa kaveriporukalla pelaamaan ja nyt on sitten siitä asti niin on sitten tullut 1200-1300 tuntia viime syksystä niin... <coughs> Sulla on ihan vapaa <coughs> Niin on, niin on <coughs> Ja nyt viimeisenä päivänä niin on ollut toi smitti, jos tiedät Joo. Se on tämmöinen mobaili-lolin ja Dotan tyylinen kolmannen persoonan tämmöinen 5v5-taistelupeli. Niin me pelattiin sitä pienellä porukalla vuonna 2013-2014. Se oli silloin se juttu, mutta sitten me kyllästyttiin siihen ja nyt me ollaan vihdoin viime palattu sen pariin. Esimerkiksi eilen pelattiin 10 tuntia putkeen. Se kärisessä. oli semmoinen... Aika kevyt. <laughs> Eikö Mighty on nyt niin tämmöinen free-to-play-peli? On joo. Miten tuota, onko siinä sitten semmoista niin alustojen välistä pelaamista vai pitääkö? On, siinä on itse cross-platformi tällä hetkellä, okay, mikä joo. on aika, näin mä tiedä harvinaista, mutta yleistymässä, mikä on ihan kiva silti. Joo. Okei. Okay. Miten teidän porukassa onko pelaako kaikki pc llä vai Kaikki onko... on PC. Kaikki on PC Master kyllä, <laughs> kyllä, kyllä. Ei siitä sitten sit sen enempää. Muutaman kaverin tiedän kyllä, ketä on play vissiin nyt pelannut. Joo. Eli pelaamista vähän se niin kuin oikeastaan ollut tämä aika. Kyllä. Äh, onko sä itse huomannut nyt sitten mitään niinku viime kuukausia aikana? Onko tämä tilanne jollakin tavalla vaikuttanut sun mielialaan tai, tai ajatteluun tai millään tavalla? Vai onko kaikki vaan ollut niin kuin normaalia? No ehkä tällä yliopisto-opiskelijana niin ei oikeastaan vaikuta mun arkeen. Joo. <laughs> että toi, toki se, että ei me koululla ja käy syömässä jo siellä nämä kavereet, tämmöset, niin totta kai se jää. Mutta pääsääntöistä meillä on aika paljon etätehtäviä kuitenkin. Mm. Ja kotona tekee asioita, kun mä en niitä kauheasti luennoilla käynyt, kun ne ei oikein inspaa. Mä en niistä saa mitään irti, <laughs> valitettavasti. Niin, niin sitten mulla se on paljon ollut etäopiskelua jo niin sillä ei ihan hirveästi vaikuta, toki niin, no, kouluhommat on ehkä vähän vähentynyt jopa, toki se vaihtu, muuttuu siitä, että toi kurssit on niin mennyt loppuun ja alkanut seuraavat jaksot ja on ollut vähemmän kursseja, että on sitä vapaa-aikaa tullut enemmän, mutta nyt on vaan se ongelma, kun ei ole mitään mihin sitä kuluttaa, Et silloin keväällä tai tammi-helmikuussa, kun odottiin sitä niin kun, tavallaan neljättä periodia, mikä alkaa niinku maaliskuusta loppukevääseen, että jes, on vaan kaksi kurssia, nyt mä voin tehdä kaikkea. no, tässä ollaan. Tuo, tuo, on niin, kuin, tuo klassikko juttu, että miettii, että no sitten kun mulla on aika. Kyllä. Sitten, kun, sitten kun ei tarvitse, on lomaa tai jotain, sitten mä teen tätä, tätä ja tätä. Sitten se on aina sama, sama story, joka ikinen kervoin niin keksi aina jotakin muuta tekemistä A, Aina siitä. on joku syy. Joo. <laughs> aina on joku syy, minkä takia voi käynnistää sen PC tai pleikkari alkaa pelaamaan. Sitten. Eli aina löytyy joku juttu. Joko se on kaverit, mm -hmm. jotka siellä pyytää tai sitten siellä on joku muu tapahtuma tai juttu, mikä pitää hoitaa alta pois, että ei putoa kelkasta tai, tai muuta vastaavaa. No mutta hyvä, että sulla on nyt kuitenkin töitä, niin on jotain muutakin tekemistä. Älä pela... mitään tämä on niin oikeasti kivaa. Hei, on tosi mukava kuulla, että, että olet niin hyvällä fiiliksellä lähtenyt tähän mm -hmm. kesään. Ja, ja tuota noin, niin kyllä me vielä sun mieli murrataan tässä. Ei kun siis, yeah, ei, siis, ei Juu, siis, kyllä. Kannustusta tulee joka suunnasta. <laughs> se, se on hyvä. seurakunta on tämmöinen tsemppaava <laughs> <laughs> No niin, vähän huonoa vitsiä joo, mutta sehän ei mun kohdalla ole mikään uusi asia, vaan että tota, kaikki ne <coughs> läppä, mitä minä heitän, niin yleensä on hyvin tunnetusti aika huono. <hys> Mutta tuota, ää, ja nyt mulla on karkas ajatus. No, Tämä näitä näitä podcastin tekeminen on tosi hienoa, mutta joskus kannattaisi miettiä se pieni käsikirjoitus. Pikkasen paperilla. Niin. Niin, ja vähän pitäisi olla silleen, että, että, että noin, mitä sitten seuraavaksi, mm. seuraavaksi puhutaan. Oikeastaan mulla ei ollut minkäänlaista ajatusta. Mä kyllä, me suunniteltiin itse asiassa kyllä tätä podcastin tekemistä nyt vähän Jessen kanssa ja mietittiin, että tässä kesän aikana tullaan julkaisemaan nyt jaksoja vähän silleen, niin kuin kerran viikossa tahtiin. Siihen me pyritään. Ja, ja tuossa tuota, ennen mun omaa lomaa, niin, niin tullaan sitten ahottamaan vähän purkkiin sille valmiiksi jo jaksoja, eli, eli tuota silloin ei ehkä niin kuin välttämättä niitä uusimpia juttuja ja uutisia välttämättä pystytä käsittelemään, että koitetaan sitten painottaa joinkin hyvin teemoihin, joista sitten jutellaan, jos sulla kuulija on mielessä jotain, mistä sä haluat, että me voidaan täällä jakaa ajatuksia, niin, niin, niin tuota siitä voi laittaa vaikka mulle tulemaan tietoa. Meitä saa kiinni somessa, Instagramissa, Arkki, Nakkila, sieltä löytyy ja sitten tuota Snapistakin löytyy, se tosin on vielä sillä vanhalla käyttäjänimellä eli ververi.nakkila, eli sitä mä en ole alkanut muuttamaan, mutta muut somet ollaan saatu muutettua nimeltä kyllä tässä viime syksyn muuton yhteydessä aika hyvin, mutta myöskin WhatsApp ja sähköposti kyllä toimii myös, että sitä kautta voi, voi laittaa sitten tulemaan, tulemaan myöskin tota palautetta. Ja muutenkin nyt ollaan ehkä tässä nyt semmoisella pienen murroksen kynnyksellä, koska tuota, äh, nyt ensi viikolla, kun kesäkuu alkaa ja silloin myöskin tapahtuu se pieni niin rajoitusten purkaminen, eli sitten tavallaan 50 ihmistä on sitten se maksimi, mikä voi olla koolla. Ja yleisötilaisuuksiakin voidaan alkaa järjestämään tietenkin sillä, sillä tuota, rajoituksella, että se on, pitää olla, olla maks 500, eikö se näin ollut. Onko, Hyvä. Se, onko se niinkin paljon? Voi olla. Mä <laughs> olisin heittänyt sataa, mutta voi olla, että se on 500. Miten mä muistelisin näin? Meitä voi kyllä korjata sitten, jos, jos ollaan, ollaan väärässä. Mutta meillä ajatuksena on just myös myöskin sekin, että me avataan nyt vihdoin ja viimein taas tämä meidän nuorestila-arkki. Ja, ja tuota, se, mitä se käytännössä tulee olemaan, niin sen tietenkin tämä vallitseva tilanne näkyy täällä, että pyritään sitten pitää niinku niitä vähän välejä toisiin ihmisiin. Muistetaan, tänne tullaan hommaamaan niin monta purkkia käsidesiä. Siellä voi melkein Se painuu kyllä mieleen, Juusa. Kyllä. Ei unohda ikinä sitä kesää. desikesä. Mutta siis ajatus on se, että kun tulee ja lähtee, niin muistakaa desinfioida kädet tai pestä ja sitten kyllä lautapelejäkin voi pelata, mutta ennen ja jälkeen myös siinäkin käsien desinfiointi kautta pesuja, jos poistuu kesken kaiken pelistä, niin muistakaa sitten senkin jälkeen. Eli sit, se on se asia, mitä tullaan nyt sitten harjoittamaan täällä arkissa aika paljon, ja samoin sitten pelivälineitä nyt ei muuten tarvitse putsata, mutta sitten on tuo kepit, pallot ja sitten tuota peliohjaimet, niin niihin tulee semmoinen oma desinfiointiaine, jota sitten vähän suihkauttaa ja paperilla pyyhkäisee, niin se on hyvä siinä. Ei pitäisi levitä pöpöjä. Tota noin, niin onko sulla aiheuttanut, no pelottaako sua tämä korona-aika? tai kun liikut ulkona, niin tuleeko semmoinen olo, että no niin, että täällä se tauti nyt on. kohta se on mulle. Ja... No, ehkä se silloin muutama kuukausi sitten niin oli vähän silleen, että kuin räjähdysmäisesti se leviää sitten tänne ehkä niin sanotulle maaseutualueelle. Mm. Että kuitenkin täällä on, täällä välissä voi olla parista mettään, niin ehkä se vähän tuo semmoista turvaa, että joo, että kyllä jos se naapurista tulee, niin aika, aika huolestuttavaa. <laughs> <laughs> niin, mm. tälle vähän harvemman asemalta mm. asutulla tota alueella, niin se tulee vähän kuin automaattisesti se sosiaalisen etäisyyden pitäminen. Niin, se on täällä aika helppo välttää Joo. oikeastaan. Että silleen, että täällä ei oikeastaan ole semmoista pelkoa kyllä mun mielestä. että toki nyt jossain kaupassa käyntiin kannattaa ehkä vähentää, että hmm. ei joka päivä hae niitä suklaapatukoita. <laughs> Ostaa vähän niin. niin kuin talteen säästöä niin. jonnekin, mistä voi sitten <laughs> omaa stanssiä, voi niin. ottaa. Toi, sillä on vessapaperia, mulla on kauheasti vaan suklaata. Joo. Kyllä. Tota, äh, tosiaan niin ohjeistukset ja säännöt, niin nehän ei ole tietenkään meidän itsemme niin kuin keksimiä ja laatimia, mm. vaan me seurataan tosiaan sitten tota noin niin, ä, aluehallinnon viraston ohjeita ja tietenkin sitä, mitä valtiovalta ohjeistaa, päättää ja, ja, ja suosittelee, eli niiden mukaan me sitten mennään täälläkin. Mutta toivotaan silti, että tämä on on semmoinen paikka, että tänne on helppo tulla ja täällä on mukava olla ja me voidaan tarpeen tulla nyt laajentaa tätä tilaa tuonne perhekerron puolelle, että sinne voi ottaa sitten vaikka lautapelejä. Yeah. Tila ei lopu. Joo, ei, tilaa ei sinänsä lopu ja aina voidaan myös mennä sitten tuonne ylös sitten vaikka saliin ja siellä sitten tuota mm -hmm. iltamaan, jos, jos tuota noin niin täällä alkaa tosi paljon porukkaa pyyriä. Mutta onneksi myöskin tietenkin muutkin toimijatavaa omensa, että kunnan, kunnan nuokkari aukeaa tai onko jo perhe auennut ja, ja tuota, no, että tilaa on minne, minne sitten mennä hengailemaan ja näkee kavereita ja myöskin juttelemaan aikuisten ihmisten kanssa, jos on jotain huolia ja murheita, niin täällä ollaan, täällä ollaan teitä varten. Ää, me nyt vähän ollaan muokattu tuota systeemiä, eli yleensä meillä on ollut kuudesta yhdeksään illat, mutta nyt ne on kuudesta kahdeksaan ja sitten sillä illan lopussa on tämmöinen hartaushetki, johon sitten saa, saa jäädä, jos tuntuu siltä, että, että tuota kaipaa semmoista, vähän hengellistä evästä, niin sitä on siellä tarjolla. Mutta muuten mennään vähän tämmöisellä tuota niin sitten, mm. että voipi tulla tänne. Tarjoilut voi olla sillä tavalla ehkä vähän, vähän tuota, rajoitetummat. Pyritään nimenomaan nyt hommaamaan semmoista naposteltavaa, joka olisi niinku kääripapereissa ja näin, että ei ehkä sellaisia niinku keksikulhoja nyt vähän koitetaan vielä vältellä, että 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 tämä tilanne tästä vielä enemmän rauhoittuu, mutta kyllä tällä tarjottavaa on, ja aina voi tietenkin omia eväitä ottaa mukaan sitten, sitten jos haluaa. Tietenkään toivon, että kaikki ei nyt sitä kepaplautasta tänne toista, tuosta naapurista. Kyllä se tuoksuu tänne muutenkin. <sitoon> niin, no se, se <sitoon> <tos> <tos> se, on, se, on, huvittavaa, kun on pitänyt aika, on jopa viikkoja ollut, että on sitten ollut niin kotona tekemässä etätöitä, ja sitten kun tulee pyörähtämään täällä, ollaan kuvattu noita nettikirjoja, käykääpä muuten Nakkilan YouTube-kanavalla vähän kahtelemassa, mutta nettikirjosysteemejä ne on mielestäni tosi hyviä, niin, niin, aina kun tulee tähän tilaan hakemaan jotain kamaa, niin aina se on, tulee se, mahtavaa mm. se pizzan mahtava tuoksu tosta. <tos> Seinän toiselta puolelta, ja, ja tämä voi olla hyvinkin petollinen paikka. On ollut, on ollut siinä mielessä niin hyvä olla että Ei ole vahingossakaan eksynyt eksyn syömään, syömään mitään tuota, roskerokaa tuonne seinän toiselle puolelle. Ähm, mitäs vielä? Onko mielen päällä jotain asiaa? Ei yhtäkkiä sältä Ei. Onko sulla jotain? Kuolia murheita, turhia toiveita. <laughs> sä oot sanottanut, kun on jaksoa ja että sä pääsit <laughs> kysymään. Kyllä, kysymyksiä. <laughs> <laughs> Joo, kyllä. Meillähän voi laittaa myöskin kysymyksiä tulemaan, jos haluaa tietää joitakin asioita. Voit, jos pitää vaikka joku Q&A mm -hmm tosi musta tuntuu, että kaikki ketä kiinnostaa. <lopitse> Kuka ei lähetä kysymyksiä? tämä täysin itse ne <lopitse> Oliko kai se pakko kysyä toi? <lopitse> Miksi et sä tykkää Twilight? <lopitse> <lopitse> Joo. Mutta tuota, öö, mä koitan vielä miettiä, että oliko tässä nyt vielä jotain muuta, mitä mun piti jälleen kerran pahoittelee. mä kyllä teen sen jonkinlaisen käsikirjoituksen ja jutun, että, että, sitten kun ensi kerralla tehdään podcastin, niin sitten meillä on ihan, oikeasti meillä on ihan joku teema. Kunnon, kun asiat syvällistä. Kyllä, kyllä, Niinpä. Sitten tulee sellaista, sellaista settiä, että huh huh, niin tajunta räjähtää ja maa järkkyy ja kaikkia muuta vastaan. Hyvä, että en luo tässä itselle paineita. Nyt, niin, tai niipä, me, niipä. Niin, se mikä piti sanoa Aletaan lopettelemaan, mutta se, mikä mun piti sanoa, oli se, että, että jos, jos joku teistä nuoresta täällä nakkilassa, niin kokee, että haluaa tulla mukaan tekemään tätä podcast-hommaa, niin se on ihan täysin mahdollista. Kyllä. Yes. Kyllä. Tämä ei ole koskaan ollut ajatus, että tämä olisi vain minun tai pelkästään työntekijöiden juttu, vaan nimenomaan tämä on, on, on tuota noin niin sellainen paikka, mihin, mihin te nuoret voitte tulla jakamaan omia ajatuksia, mihin te voitte tulla tekemään ja päättämään, että mistä täällä puhutaan. Ja ja näin edelleen. Eli kutsu on voimassa ja voi olla, että saatan tässä kesän mittaan haastaakin vähän ihmisiä tänne tulemaan. Ainakin kannattaa tulla kokeilemaan, ei ole pakko jäädä niin kuin vakituiseksi paneelistiksi tänne, vaan voi tulla vaikka kokeilemaan ja jos tuntuu, että voisi silloin tällöin tulla, niin ei mitään muuta kuin tänne vaan. Hyvä, mutta vielä muistutuksena, että Snapista ja Instagramista meidät saa aika hyvin kiinni ja sitten tietenkin tota noin niin, WhatsAppilla ja sähköpostilla. Ja, ja tuota, meidän IGstä esimerkiksi löytyy biosta aika hyvä tämmöinen linkkipuu, jossa on sitten kaikki mahdolliset. Meillä on myös olemassa Discord-palvelin ja, ja tuota noin, niin sielläkin tullaan kesän aikana vähän päivystelemään, joten sinnekin voi tulla höpäjämään sitten joko ihan kirjoittamalla tai sitten puhumalla. Eli ollaan, ollaan myöskin sitten siellä läsnä ja se on siinä mielessä mukava palvelu, että siellähän voi olla silleen anonyymi, eli mm. voi tulla ihan nimimerkkivoimia. Ja, ja että me, me emme ala arvottelemaan, kuka siellä, kuka siellä on, ellei halua itse itseään paljastaa sitten, että olennaista on sen, että se, että osaa käyttäytyä ja kunnioittaa sääntöjä ja tämmöistä. Okei, hyvä. Meillä ei varmaan siis tämän kummempaa. Tämä oli nyt tämä ensimmäinen jakso, tämä oli mitä tämä oli. Kiitos sulle, joka kuuntelit ihan tänne loppuun asti ja me palataan Tota noin, niin huomattavasti paremmilla aiheilla sitten seuraavassa jaksossa. Okei, okay, mutta kiitos Jesse. Kiitos ja anteeksi. <coughs> Sun ei tarvitse <törpytä> mitään anteeksi. <coughs> Jos se joku on, niin se on minä. Mutta hei, kiitoksia ja palataan seuraavassa jaksossa taas asiaan. Se on moi. Moira.